ajat ja se vittu, mitä mun piti sanoa? Se joka suoriutuu tästä paremmin saa 50 € ja se joka huonommin niin en mä tiedä. Sitä saa mitään turpaa. Hyvä. Mutta siis on varmaan outoa, että eka video meillä on haastavideo, mutta ihan vitun sama eniten kiinnostaa. Niin me ei mitään syö koiran ruokaa. Hyi vittu, sitä on ympäri pöytää. Noniin. Hyi vittu! Älä, miten sä? Hyi vittu! Oikeesti älkää tehkö tätä ikinä. Mä en ainakaan vittu pyydyttää. Hyi vittu, maistuu kalan maksanut. Ei ees niin paha. Vittu! Sen sanota kohta! Mut siis tälle tuli 1 piste. Mennään seuraavaan haasteeseen. Seuraava haaste on semmonen, että meillä on leivin syöntä. Tää on ihan hirveetä. Jos tää vitun video ei saa tykkääksi eikä me saa seuraajia, mä vittu hakkaan tän. Mä hakkaan tän merille. Joo, mä en joutu mitään paskaa syömään. Joo, kannattaa tilata kanava. Hyi vittu. Vittu päälle! Vittu tänne se purkki! Toinen kerta. Mä tuun kohta, mä käyn oksentaa. Mä otin taas maskin pois. Voi vittu, ihan kunnossa. Mä oon kunnossa. Moikka moi. Ja nyt meillä on seuraavana, että tomaatti. Vittu mä vihaan tomaattia, mä oon taas oksentaa. Mäkin vihaan tomaatti. Oikeesti kukaan ei kiinnostu meidän kanavasta, mä kuolin, koska mä vittu oon oksentanut tän jälkeen jo 3. kertaa. No niin, tehnyt. Voi vittu, toi äijä johtaa 3-0. Ei vittu, tää on oikein paha. Vittu kun mua vittuuttaa, siis arvaatteko mitä? Mä vihaan tämmöstä vissyä ja tämmöstä, ja mä joudun juomaan tää yköstä. Nyt se on siis 2-0, koska tääkin niinku oksenti sen. Se on ihan hirveetä. Mulle tuli homeinen pala. Vittu tolle. No niin, ei tätä pidä yköisellä, mutta silleen, että tää juu. Otetaan haastetta yköiselle niin pitkään kuin pystyy. Onko kumpi pystyy huonommin, niin häviät. Vittu, mä voin juoda tätä paskaa. Oho! No, mikä tuli? Hyi helkkari. Mahoton. Voi vittu! Tässä kävi nyt niin, että tää meidän peliraha vähän kärsi tässä. Tää on ihan litimärkä, mutta mikä siinä, kun mä en saa tätä kuitenkaan, vaan tuo 1 kusipää. Onneksi ei ole mun 50. Sä saat sen. Mä oon häviöllä. Koska me pöllittiin tämän ukilta. Lainattiin, heippa! Nyt me vittu vielä meikäläinen tällä nakuuna kulkee. Niin me tehdään niin hullu juttu. Me syödään maustesilliä. Vittu, tää ois se hirveellä. Mä tykkään sillistä, mutta tää on semmoista paskaa, että ei vikkää. NYT nyt. En pysty. Maistuu vittu mun ukisukille. Oi vittu. Vielä 1 pala. Meikä pistä! Kiitos. Onpa hetki.
mennä kyllä. Mä en ottu. Vittu silliä teillekin! Saatana! Mun pitää niinku mennä suoraan, laittaa tää uimapati ja hypätä sen päälle semmosen makuosan. Se on kiva, kun tulee ihmisiä ja me ollaan tällä maskin päällä. Mutta joo, tule. Joo, ja mä teen kohta saman perässä. Tule. Mä niin toivon, että ei tipu vetteen tää poune. Porkka. Se tippui. Vittu, mä hukun tää masti päällä. Ui saatana. Ui, laita vaan aissa. Voi vittu. No ihmiset tuolla lähti pois heti, kun ne näki, että me tullaan maskit päässä tänne. No niin, mä oikein teen. Kyllä. No niin, tasapeli. Auta mua. No vittu, miten mä voin auttaa sua? Ota koppi! En. Ousi. Kavake. Vittu, mulla on puhelin kädessä! Mä voin ottaa. Voi vittu, tää huppaa! Joo, paussi! Nyt oli pikku probleema, kun tää mun frendi tässä yritti tehdä samaa haastetta kuin minä, niin tää vitun kusinen patja, niin tietenkinpä siinä on reikä, niin se alkoi uppoamaan. Ja siis seuraava haaste on semmonen, että meidän pitäisi koittaa pysyä seisolten tuossa päässä. Vittu päässä? Mitä vittua? Anteeksi vaan, mulla on huono suomen kieli, mut siis on päällä ja tehdään jokin temppu, vaikka voltti, koska kaikki ehdotti, että pitää tehdä uimapatin päälle joku helvetin voltti. Mutta joo, mä laitan paussille nyt. Niin, kamera käy. Mä pidän tästä vaikka vittu kiinni, kun et tästä tule helvettiäkään. Ei vittu! Ei tästä tule vittuakaan! Sori kiroilu sitten, mutta... Ei tästä tuu! Ei helvetti! Volttia en voi tehdä! Ai! Mä en näe mitään! No niin! Eikä Kamera käy! Miten se oikein oppisesti tehdään. Kato. Tässä on vittu patja. Sä meet sen päälle näin. Ei ihan! Ota patja! Vittu toi oli! Pisteet on nyt siis silleen, että... Tuolla on 1 ja mulla 3. Eikä ole, mulla on 2 pistettä vitun päällä. Ja mulla 4. Ei kun vittu, nyt me mentiin sekaisin, niin sulla on 5, mulla on 3, koska siitä silakka-haasteesta. Ei kun vittu, mikä se oli? No kuitenkin se vitun kala, mikä se nyt on? Silakka. Eikö se ollut silli? Joo, silli, niin vittu sillihaasteesta. Haaste, vittu, Oksentin. Niin. Molemmat oksentin, vittu saatiin sen takia molemmat piste, mutta joo. Vielä viimeinen haaste. Tää video on pian tässä, mutta huuetaan tosiaan kaljaa. Uimapatjan päällä kaljaa! Vittu, mä en oo sinne tulossa. Toi on tämmönen vitun lentävä matto. Okei, nös. Vittu, ime kyrry. Ok. Kaljaa! Kaljaa! Oho. No, se oli vaan pikkusta. Joo, tää video on tässä. Seuratkaa, jos kiinnostaa. Foxy Haippa. Ei vittu! Ei uimapatja! Joo, tää video on tässä. Adios! Ei jakseta vittu laskea pisteitä, mutta tää rahanen tässä kuuluu tälle homolle tässä. Jee! Ai saatan! Hei hei!